Eli moi taas. Eli siis mulla on tällainen Hugo Boss hajuvettä. Tää siis osa 2. Kun mä ansaisin viime jaksossa, mä ansaisin tarran mun kuvauksen varten. Ja huomenna mä siitä ansaisin toisen tarran. Menee tuohon. Siis ponnareita. Löytän vaan ponnareita. Menee tähän. Onhan sillä lailla, kun mä näytin. Sitten tällainen, jos on jalkas, selkä, niin laitetaan tällaista. Tällainen Hugo Boss hajutte. Taas on tän vaan noin vähän. Tai siis laitetaan hiusia, kun sit mä valmistaudun meikkeihin, niin sitten menee tuohon. Tällainen sit, mikä tää nimen häivettä. Sitten tällainen häivettä. Pieni hetki, otan tämän hajuveten. Sitten tällaisen sydämen aurinkolasin, minkä mä sain mun serkulta. Sitten tällaisen, mä sain siis tän mun äidiltä. Siellä just meni kotiin. Tää menee myös siinä. Ja siis juu. Pidetään tätä mun ilmapalloa. Samaa. Päivitään tätä. Siis tehdään samanlainen kuin tää. Tehdään kaikki pienet osat ensimmäisenä. Menee kohta ulos. Please tilakaa mun kanava. Jos mä saan 100 seuraajaa, tilaaja siis isä ja äiti on lupana. Jos mä saan 200 seuraajaa, niin sit mä teen, mä en tee vaan niin kuin mä saan. Mä saan siis uuden huoneen. Ei siis oma huone. Ja sit niin. Tehdään sit toista puolta, niin sit se on helpompaa niin tehdä kaikki puolet. Niin siis juu. Mä sain siis uutta kaikki tavaroita.
jos mä antaisin 20 torraa ja 200 tiloja, niin tulee ihan... Tulee mun mietinnöitti. Ja myös oma kirja. Ja sitten 10 ensimmäistä ihmistä saa mun ilmastokirjaa. Se on kivaa. Sitten me piirretään kaikki pienet kohdat ensin. Ei siis juu. Mä siis tykkään piirtämistä niin juu. Sitten tästä tulee ainakin tähän aikaan, tästä tällainen. Sitten toista puolta. Kaikki pöytä meni siniseksi. Kiva. Molemmat puolet tehty. Tähän asti. Sitten tehdään ton lisistön. Tää on siis ihan sairaan hieno, että ostaa sinne kaiken väriä. Katsokaa. Siis nämä kynät ei mene pois, mutta jos niinku tää ilman paukastuu, sit se suolasin väri menee sun käteen tai miten niinku vaan. No siis ihan sairaan kivoja kyniä. No se sama kuin akronymaali ei mene niinku ikinä pois. Ja sillä niinku ne menee. Mut sun paidasta sit mä en tiedä, koska mä ei ikinä tapahtunut mun paitaan. Tää vihreä on ihan ok, mutta niinku se haju. Nää hajut on ihan pahoja. Sit kun suoraan avaan ne kynät, niin se rupee haju tulla. Koko mun nyt pöytän väliässä. Oh my god, minkään. Sama
saa tehdä uudestaan mitä tapahtuu. Ymmärsittekö sä? Mennään kohta ulos. Sitten on punainen. Mun olisi pitänyt tehdä kaikki ensimmäiset punaiset. Mä menen huomenna kirjastoon. Siis niinku... Älkää kommentteihin, että mitä teidän lempikirja on. Oho. Kato. Ei se nyt antaa kuivaa. Taas aina sataa. Olisi ensin pitänyt tehdä punaista väriä ja sitten ne siniset pilkut, koska nyt on vaikea tehdä ne siniset. Menen tänään siis pihalle. Joo. Mä en tiedä, miksi mä näin laitin näin housun ja paidan. No tää paidan juu, mutta housut. No shortsit ei. Tää niinku housun näin päälle. Tän shortsin päälle. Väitetty. Nyt tuli vähän rumaksi, niin annetaan sitä kuivaa. Voi tehdä ensin tämän puolen kaikki. Sellaiset kuivat. Mikä ne on? Anasti. Okei. Bye bye. No, se on ottanut mun rahaa, siis sanoo, että älä ota multa ne rahat. Tää video on noin pitkä. Mulla on vain yksi video, joka on pitkä, joku 19 minuuttia ja 45 minuuttia.
19 minuuttia ja 45 sekkaa. Mä siis ostin tän yli eilen. Eikä tää koko mun kuva on jo valmis. Mä siis syötin eilen yöllä nuudeleita. Mä siis laittaa vähän sitä chilimaustetta ja sit öljyä. Sairaan sit hyvältä. Mä tein enää laita öljyä. No se oli kyllä hyvä, mutta sit se öljy otti kaikki sen mausteet pois. Mut sit kukaan ei yskyi silloin. Eikä. Mä siis tein yhden Roonasille myös erinäköisen. Muutenkin mä en tiedä mitä väriä mä tekisin. Sään lämpimään esimerkiksi tein nämä värit. Siis mä rakastan Ella ja Helmiä ja Niko ja Santua. Sen takia mä tein niitä sellaiset editorit. Yhdessä on Ella ja Helmissä musiikki on, mutta sit Niko ja Santun editoissa se musiikki. Ja kaikki on kotona melkein kaikki Niko ja Santut. Valmis. Hyi. Ensin tuppaamisen. Mä oon vähän aika hiljaa, sit vähän aika puhunut, vähän aika hiljaa. Mun pitäis sit poistaa tän, niinku poistaa siis siivoisin tän pöydän päälle uudestaan. Kyllä mä en ennen siivonut. Koska mä olisin ennen siivonut, mä olisin nyt pakko siivota uudestaan. Siis Joonas vaan syö koko ajan vitamiinia, se haluaa vain vitamiinia. Ja mä inhoan vitamiinia. Joonas kohta lähtee päiväkotiin. Siis ei tänään vaan joku muu päivänä. Kuka siellä? Miksi sä esität? Kyllä ne näkee sua. Ne näkee sua. Se oli Niinas. Se ei halua tulla videoon.
Mitä sä haluat? Älä oikeesti. Älä liikaa mun päätä. Se on silleen kato. Se on tälleen. Se on kato pois tälleen niinku. Kato se leikkaa mua. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Hei, okei, nyt me kaikki ymmärrämme. Oikeesti, please, lopeta. Vihdoinkin se lopetit. Nyt kuulkaa siellä uudestaan. Oho, mitä sä teit? Vie. Bye bye. Bye bye. Tarpeeksi apua. Miksi sä teit tälleen? Sä otat kaikki saman aikaan. Kato, miten se pääsee nyt siitä pois?